Tämä tarina kuulostaa kerrottaessa valheelta, pojat. Mutta totta se kumminkin on. Isoisäni tapasi aina lisätä. Tottahan sen toki täytyy olla, poikaseni. Muutenhan sitä ei voisi kertoakaan. Oli kaunis sunnuntai-aamu elonleikkuun aikaan, juuri kun tattari kukki. Aurinko oli kiivennyt korkealle taivaalle, aamutuuli puhalteli lämpöisesti puitten latvoissa. Leivoset livertelivät ilmassa, mehiläiset surisivat tattarin kukissa. Ihmiset menivät parhaissa pyhäpukimissaan kirkkoon, ja kaikki eläimetkin iloitsivat mielessään. Niinpä siiliukkokin. Siiliukko seisoi tupansa ovella, kädet ristissä rinnalla, antoi suvituulen sivellä poskiaan ja hyräili iloista laulunpätkää. Niin hyvästi tai huonosti kuin siilin on yleensä tapana hyräillä, armaana suvisena sunnuntai-aamuna. Siilimuori pesi ja puki kakarat, sillä hänen tarkoituksenaan oli, että siiliperhe lähtisi sunnuntai-kävelylle läheiseen tattaripeltoon, katsastamaan miten päästäisit ja etanat siellä jaksoivat. Nämä näet kuuluivat siiliperheen vakinaiseen pyhäruokavalioon, ja hän huusi ukkoakin tulemaan perästä. No, mitäs tuosta sanottu ja tehty? Ukkosiili lukitsi tuvan oven lujasti ja lähti käydä köntystelemään hänkin tattaripeltoon. Mutta hän ei ollut vielä ennättänyt kotoa kauemmaksi kuin ison oratuomipensaan kohdalle, kun hän tapasi jäniksen, joka oli jokseenkin samanlaisilla asioilla. Jänis oli menossa katsastamaan, kuinka hänen kaalinsa menestyivät. Kun siiliukko näki jäniksen, hän toivotti ystävällisesti, hyvää huomenta. Mutta jänis, joka olemukseltaan on paljon ylhäisempi herra ja sen ohessa julman koppava, ei vastannut siilin tervehdykseen, vaan kysyi tältä. Mitäs sinä näin kauniina aamuna täällä päin maleksit? Olenpahan vain menossa kävelemään. Vai kävelemään? Minusta tuntuu, että sinä voisit käyttää sääriäsi parempaankin. Tuollainen tyly vastaus harmitti siiliä tavattomasti. Kaikkea muuta hän voi rauhallisesti sietää, mutta sääriänsä hän ei suvainnut ivailtavan, vaikkapa ne luonnostaan olivatkin vääränlaiset. Kuvittelet kaiketi mukamas voivasi omilla säärilläsi toimittaa jotain parempaa. Voinpa tietenkin. Sopiihan koettaa. Panen vetoa, että jos juoksemme kilpaa, niin pyyhkäisen sinun edellesi. Tuollaiselle puheelle ei voi olla nauramatta. Sinä muka väärillä säärilläsi pystyisit minut voittamaan, mutta samapa se minun puolestani. Jos sinulla kerran on halua, mistä pannaan veikkaa? Kultakolikosta ja viinipullosta. Olkoon menneeksi. Tuohon käteen. Ja kilpailu voi alkaa vaikka heti paikalla. Ei, niin kiirettä minulla ei ole. Vatsani on vielä tyhjillään. Ensin menen kotiin murkinoimaan, mutta puolen tunnin päästä olen paikalla. Näin sanoen siili lähti patikoimaan kotiin, mutta matkalla hän tuumiskeli seuraavaan tapaan. Jänis luottaa pitkiin sääriinsä, mutta ehkäpä hänestä sittenkin selviää. Hän on tosin ylhäinen herra, mutta monessa suhteessa sangen typerä veikkonen. Ja vedon hän saa joka tapauksessa maksaa. Kotona siili puheli muorilleen. Eukko, vedä vaatteet yllesi. Sinun täytyy lähteä kerrallani läheiseen kesantopeltoon. Mikä nyt on hätänä? Minä olen lyönyt jäniksen kanssa vetoa viinipullosta ja kultakolikosta, että voitan hänet kilpajuoksussa. Ja sinun pitää olla leikissä mukana. Hyvä isä sentään, ukko Rukka.
Oletko sinä aivan järjiltäsi? Kuinka sinä jäniksen kanssa pystyt kilpaa juoksemaan? Tukissuusi, eukko. Se on minun asiani. Älä sekaannu miesväen asioihin. Ala joutua, laita pyhävaatteet yllesi ja lähde sitten mukaan. Mitähän Siili-ukko teki muorillaan kilpajuoksussa? Se selviää kohta. Kun he yhdessä patikoivat Tattaripelolle päin, opasti ukko eukkoaan jutun juoneen. Kuulehan nyt tarkkaan, mitä sanon. Katsopas, tuolla pellolla meidän kilpailumme tapahtuu. Jänis juoksee yhtä vakoa pitkin ja minä toista. Ja tuolta yläpäästä me alamme. Sinulla ei ole mitään muuta tehtävää kuin, että käyt istumaan vakoon. Ja kun jänis tulee toista vakoa pitkin kohdallesi, huudat hänelle vastaan. Kaas, tässä minä jo olen. Siili näytti eukolleen paikan, missä tämän oli oltava, ja lähti itse taapertamaan pellon yläpäähän. Siellä oli jo jänis odottamassa. Joko aloitetaan? Mikäs siinä? Aloitetaan vain. Kumpikin asettui vakonsa päähän. Jänis luki. Hei 1, hei 2, hei 3 ja lähti vilistämään kuin myrskytuuli vakoa alaspäin. Mutta Siili juoksi vain 3 askelta ja istahti sitten levollisesti vakoonsa. Kun nyt jänis tuli täyttä lentoa alaspäin, huusi Siilimuori hänelle vastaan. Kaas, tässä minä jo olen. Jänis hätkähti peräti kummissaan. Hän ei osannut muuta ajatellakaan kuin, että hänellä oli edessään ukko Siili itse. Sillä kuten tunnettua, tässä luomakunnan lajissa ovat molemmat sukupuolet hyvin toistensa näköiset. Jänis arveli kumminkin. Ei tämä mahda olla rehellistä peliä. Uusi yritys, käännös ympäri. Ja nyt hän lasketteli jälleen kuin myrskytuuli, että korvat painuivat pitkin selkää. Mutta Siilimuori jäi rauhallisesti paikoilleen. Ja kun jänis tuli suhisten, huusi Siiliukko hänelle vastaan. Kas, tässä minä jo olen. Jänis joutui vallan pois suunniltaan ja karjaisi. Vielä kerran uusi yritys, käännös ympäri. Ei minulla ole mitään sitä vastaan, sanoi ukko Siili vakonsa yläpäästä. Juostaan vaikka iltaan saakka. Näin jatkettiin. 4. kerralla jänis ei enää päässyt radan päähän asti. Keskellä peltoa hän keikahti nokalleen ja veri pärskähti hänen suustaan. Mutta ukko Siili otti hilpein mielin vastaan kilpapalkinnon, huusi eukkonsa ja molemmat taapersivat tyytyväisinä kotiin. Ja jolleivät he ole kuolleet, elävät kumpikin vielä. Tämä juttu opettaa meidät ymmärtämään, ettei kukaan, vaikka pitäisi itseänsä kuinka ylhäisenä, saa tehdä pilaa halpa-arvoisemmastaan. Olipa tämä vaikka vain hidas siili.